Ciao. Fintrollin festarisesonki on ohi ja nyt on aika lähteä Euroopan kiertueelle. Käytiin tänään pakkaamassa Suomesta mukaan lähtevät kamat pakuun, joka on tällä hetkellä laivassa matkalla kohti Tukholmaa, jossa on huomenna kiertueen ensimmäinen keikka. Bändi ja crew lentää aamulla perästä ja sitten vaan homma pyörimään. Melkoinen rupeamaa edessä, 40 päivää ja 39 keikkaa. Mulla on jo omat kamat pakattuna, hima kondiksessa ja laskut maksussa, joten ei kun jääkaappi pois seinästä ja aamulla reissuun. Nähdään Stokiksessa. Siellä on meidän bossi. Paikathan oli jo etukäteen tapeltu. Kamat on tullut. Siellä rental kamat. Sitten vaan tavaraa liikkuu. Siellä on nyt pitäisi olla kaikki hardis. Ruvetaan käymään läpi. Inventaario. Enää pysyttää. Mitä nää on? Toistaiseksi vaikuttaa, että kaikki on paikalla. Sieltä lasketaan seuraavana clampin. Ei ole vielä valmis, mutta sinne päin. Kauhea hässäkkä. Ota vähän, mä en kuule sua vielä. Noni. Muuten alkaisi olla paketti suunnilleen kunnossa, mutta täytyy merkata vielä setin paikat tuonne räkkiin ja mattoon. No niin, setti on merkattu ja ensimmäinen lämpäribändi lähtee kohta, joka on siis Brymire. Ja ennen Fintrollia soittaa tuttu bändi Islannista, Skalmjöl. Laitoin toimistoni tällä kertaa tänne Stage Rightilla. No niin, Skalmat lopettelee ihan kohta, niin nyt tuonne mestoille ja aukomaan vähän vesi ja muita pulloja. Joo. Joo, no, me taitaa olla
Taitaa olla valmiudessa. No. Eka veto. Eka veto. Ai ai. Enää 38 jäljellä. Ei oo paha. Tukholma on tehty. Olipahan aika rankka päivä, jos näin voi sanoa. Keikallakin oli kaiken näköistä pientä hässäkkää. Hajos vähän virvelimattoa ja triggeriä ja niitä korjailtiin sinne lennossaan. Bussi lähtee 40 minuutin päästä. Suunnataan Göteborgiin. Eiku uudestaan. Tänäänhän tää menikin huomattavasti nopeammin. On lisää kapuloita. Göteborg. Saapuneet Osloon. Olen valmis seikkailuun, ja Osloinen tulistuu. Siellähän se. Mennään. Positio on varmaan tänään tossa.
tää alkaa suju. Dangerous rock and roll lifestyle. Yep. I'll shake my thighs. Niin kuin itse sanoit äsken, että teet työtä, jolla on tarkoitus. No niin. Angeschlossen, wie wir gestern gesehen haben, das ist angeschlossen.
tänään täydennellään vähän näitä kapulapussia. Robocop on palannut. Siihen tulee tänään toimisto. Ei mitään. Linjatsekki. Snöre. Juuri näin. Paketti on läjässä. Kesä lähtee tämän päivän ajassa huoltoon. Niin accidentti. Ja purku käynnissä taas. Mä ymmärrän, että tää on rock and roll show, mutta ei tässä nyt vielä roudauksessa tarvittaisi näitä savuja. Thank you.
traileri täynnä, niin kohti Lindalta pitkä matka. Hei. Olemme jossain. Meidän bussi on varmaan myös täällä jossain. Tossakin. Ehkä. Hei! Siellähän se. Olemme saapuneet Lindown-nimiseen paikkaan ja jopa ajoissa. Kohta aamupala ja sitten load in. Ja minä astuin koiran kakkaa aamulla. Harmittaa. Semmosta oli se eteenpäin. Huomenta. Olemme saapuneet Sveitsiin. Sanotaanko, että vähän erikoispäivä. Myöskin siinä suhteessa, että tänään vaihdetaan kalvo. To the stash. Kalvo sulkes. Than the botnet. Yaga, leave us free. Yaga, not fun. Yeah.
Herra Kosloinen, missä me ollaan? Kalmella tuolla puolella, että Fintrollin kannat tässä. Siitäkin mielenkiintoinen päivä, että soundcheckia päästään tekemään vasta 5:00, mikä on 2 tuntia myöhemmin kuin normaalisti. Ja Skalmel Fintroll välinen vaihtoaika on vain 15 minuuttia, eli tiukka päivä tulos. Oikein kasvoinen. Monta kertaa. Bussi ei voi jäädä tähän, vaan kamat ensimmäisenä ulos ja bussi lähtee johonkin parkkiin. Ja tuupat takaisin autoon, ei sovi venuelle.
jossain päin Berliiniä. Sillä tänäänkin on drop, niin sanottu drop and go meininki, eli bussi heittää bändin ja crewn ja kamat venuelle ja lähtee saman tien jonnekin bussiparkkiin. Mutta venuelle voi mennä vasta 12, joten bussi on nyt tässä jonkin aikaa parkissa. Astuu syrjään nyt hetkesi. Tilanne tulee pikkuhiljaa. Oliks meidän Berliini tässä? Berliini on niinku sit taputeltuna ja sitten kun lähdetään tuonne Puolaa kohti. Huomenta. Olemme saapuneet Varsovaan. Alkaa sujumaan. 20 minuutin vaihto ja kaikki on valmiina. 5 minuuttia showtime. Katees käy. Portaita pitkin hardiskeisi. Paino varmaan 150 kiloa. Okei. Krakova. Ensin lumi ja tossa Krakovan laitamilla. Tälleen kävin näille kamoille nyt. Huppelis heija. How much was it? 5 minutes from 40.
pyykkipäivä. Hi. Hello. One more. Viimeinen 35 lähtee. Mä rupean laittamaan toimiston pystyyn tähän. Ja toimisto on valmiina. Käynyt kesken keikan pikku vahinko. Ei tämä oli vaan pelkkää jekutusta. Minulta kaatui vesipullo siihen. Voi jumpe. Yllätysten aamu. Nää odotin, että päästään vetämään mukavalle Parpanegra-klubille, niin nyt kun selvisikin, että se on suljettu, ja soitamme Parpanegra teltassa. Load in. Tähän on matkaa tuotakin. Ja siitä taas. Ei ole vielä eilinen tahra kuivunut. No, vettähän siinä vain on. Budapest. Festivaalikeikka marraskuussa. Yhdet pikaiset treenit Baldurin kanssa, koska huomisesta eteenpäin Baldur tuuraa mössöä hetken aikaa. Ahasta tulla bäkkärillä, niin tuli on ruokailu toimistossa. Vaihto on ihan loppu suorella. Aika hyvin on väkeä tänään. No niin, kohta lähdetään. Hello.
have another bus coming. Mm-hmm. Obviously not a Nightliner, mm-hmm. because we are in the middle of nowhere in Hungary. We a regular tourist coach. And I do not know when we will have this bus back. So, if we will have this bus back. So we are clearing it up. Nice. Just have everything ready to be able to do a quick move. I'm going to start waking up the other people, tell them what's happening. There's nothing going to happen anytime soon. Siihen levis dösä. Nyt syynnetään tällä kalustolla ilmeisesti lähimmälle huoltoasemalle. Ja nyt ollaan täällä jossakin huoltiksella ja odotetaan kahta asiaa. Ensinnäkin se, että meidän dösä ja traileri hinataan tähän jostakin tuolta muutaman kilometrin päästä. Ja tänne pitäisi tulla toinen bussi, joka vie sitten trailerin ja meidät Müncheniin. Kello on nyt jotain 11 aamulla. Bussi kosahti ehkä 2-3 aikaa yöllä. Mutta katsotaan miten käy. Onko tänään Münchenissä show vai ei. Mä menen tuonne huoltikselle ja otan kuuman kaakaa. Eli lisää infoa. Tänään ei Müncheniin mennä. Ei vaan aikataulut nyt mätsää kuljetusta ja muiden kanssa, vaan jatkumme Wieniin, missä piti olla keikka huomenna. Ja mennään suoraan sinne. Oslo antaa peukut ylös. Sen verran päivitystä, että tämän päivän Münchenin keikka ei peruunnu, vaan siirtyy keikkalistan loppuun. Eli rundi on nyt 41 päivää. To pick us up and take us to the garage to pick up our belongings and the trailer. Siinäpä oli mieluisa puolikas päivä huoltoasemalla. Nyt viimeinkin saatiin virsi, millä vetää sitä viiniin. There it is. Paljon sanon laskurit? Virallisesti saksalainen 40 minuuttia viiva tunti on 3 tuntia 15 minuuttia. Splendid! Kerrankin tulee koko jengi samaan kuvaan. Eli tuo paska ei tosta liikahan nyt mihinkään. Tyhjätti omat kamat ja beistä kamat. Ne laitetaan tähän toiseen bussiin, mikä mie vei viiniin. Eli kaikki soittokamat nyt. Traileri, joka toivon mukaan huomenna saapuu Wieniin, ja me lähdetään tolla kohta. Do we look good or what? No. No. Aamut uimaan, levykaupoin. Uusi bussi. Tähän niinku sama, mut kuitenkin eri. Punkkajärjestelmät menee vähän uusis. Tämä on huomattavasti mielettömiä tämä. Jenny, hieno. Kovasti tuttu paikka. Ootsä lähes mössö? All right, ei mitään. Näemme Pariisissa viimeistään. Thank you.
tulee Baldurin tuuraus. Boksia, uutta merkkaa. Alkaa tehdä vähän tiukkaa. Nyt jään. Load in. Tänään on sit tosiaan vähän haasteellinen, sanotaanko tämä tila. Lähtökohtaisesti niin ei sotatuupia, ei rumpuraisereita. Katsotaan miten mahut. Gonna be tight, tight, tight. Ahasto on tänään. He poistuvat. Me ollaan Roomassa. Siinä on bussia. Siinä on Largo. Sitten vaan päätöksentekoa, että laitetaanko todennäköisesti tuupat ja molemmat rumpusetit. Kaikki hyvin Roomassa. Ainut pieni miinus on, että joudutaan roudaa kamat tuolta huoltoaseman pihasta.
terve koira. Just selvisi, että 15 minuuttia meidän keikan jälkeen täällä alkaa disco tässä samassa tilassa, eli on tulossa pikkasen haasteellinen purku ja loadout, mutta eipä myös siitä murrehita vielä mitään. Settilä jää. Jaa, meillä on oikein kalvo rikki. Huomattiin soundcheckin alussa. Onna sun sparet mukana. Ei kun vaihtamaan. Kalvo on vaihdettu. Vaihdetaanko takas? Joo, vaihdetaan. Okay, sure. Kaikki aiemmatkin keikat tällä rundilla, niin myös Rooman keikka loppuu. Nyt vaan, kamat nippuu. Chuocha chuocha. Tunnin päästä olisi lähtö. Meillä saattaa olla pikkusen nyt tilanne päällä. Tästä mestasta tuli disco ja roudaaminen tapahtuu tuosta läpi. Tuommoisen tunnin pari venalin jälkeen tästä on nyt kaksi autoa saatu siirrettyä, mutta ihan vielä ei kyllä veikslaata tätä tuonne kadulle. Taitaa vähän lähtö myöhästyä, eikä ihan vähän. Ja paljon myöhemmin. Hurraa! Any comments? Roma! Tiukkaa on. Stop! Yeah, he's gonna make it. Läheltä saa mennä. Sitten pysäytetään liikenne Roomassa. Sangria tehdas. Hei hei Rooma. Huomenta. Olemme saapuneet Milanoon. Roomasta lähdettiin eilen noin 3 tuntia, vai oliko jopa reilu 3 tuntia myöhässä. Kuski on kengittänyt tässä yö yli ja tällä hetkellä on aikataulussa noin 1,5 tuntia myöhässä. Ja ei mitään. Nyt pikaisesti aamiainen ja kamaa sisään. Kyllä tästä vielä show tullaan. No niin, loadin. Mä tarviin tavaraa. Peistä täältä
tältä puolelta vähän rumpukapulaa ja valvoa. Great. Hieman haasteellinen lava. Yksi tolppa muuttaa kaiken. Eli meidän kannattaa tähän. Ai, mikä tuli. Nyt loppu tuhnutus. Nyt loppu. Joo, oo sen vaan. Sonia, I have a gift for you. Is some patch? That's a proper gift. That's... Yeah. Savolaiset Milanossa. Istres, Ranskaa. Tämä on se sama venue, missä Lordi minut kavalasti surmasi. Mutta ei henki lähde tällä kertaa. Mutta aamupalalla, muistaakseni se oli tuolta puolelta. Mitä sanoit, Kosla? Happiness in the bottle. Yeah. What's love got to do with it? Everything. Huomenta. Barcelona.
That's not nearly as cool as the real bell. No, I'm lazy today. Yeah. Tähän käärmes taas luikertelee kytkemen räkin. Tänään ei kylillä lähettykään, kun keskustaan on aika paljon matkaa ja soundcheck vähän venähti. Lisäksi on vielä pikkasen flunssainen olo. Joten pikainen reissu Ostarille sai riittää tällä kertaa. Mutta nyt syömään. Joku ihme ajosekoilu viime yönä. Me ollaan 2 tuntia myöhässä, mutta olemme viimeinkin Lyonissa. Mä luulin, että mä olisin ollut tässä Venuella ennen, mutta ei tullut varmaan olla. No, mutta nyt paljon puhutulle aamiaisen. Tsekki on tehty. Tänään lähdetään kylille. Nyt on varma muistikuva. Olen ollut täällä ennen. Ensi Feerum 2015. Thank you.
on taas sitten kiire lähtö ja pakkaus. No enää matto puuttuu. Huhhuh. Ja sen verran tiukalla aikataulua. Taas lähetelty safkat bussissa. Huomenta. Nyt pitäisi olla puitteet kunnossa. That's art. This man knows how to live. Yes. Eli tänään tulee koko tuotanto. Kaksi riseriä, tuubat ja koko setti. Load in. Nyt sujuu livakasti. Mitä? Räkki valmis. Oiku on nätti. Right. Haikat on paikallaan sitten. Spedu. Ja trigut ja räkki kytketty. Mä laitoin jo pienokaiset tuonne nukkumaan. Toinen setti tuli tähän. Suihkut ja muut hoidettu. No niin, change over. Aivan tuossa tuotiossa. Lähtee toinen rumpusetti edestä pois. Okay. Linja tsekki. Paketti alkaa olla kasassa ja muutama minuutti olisi vielä aikaa. Kohta lähdetään. Purku. Ja täältä ei näytä yhtään hyvältä. Oh yeah, oh yeah.
vähän kiire vaihto. Good job. And tomorrow in Paris, Ronda is gonna come back. But give Jawler a fucking big hand! Se oli kiva tuommoinen ajan tunnin aamukäppäily. Mutta nyt takaisin bussille ja venuelle pikainen aamupala ja load in. Sen verran on suunnitelma nyt selvinnyt, että kaikki jakaa saman rumpuset ja on niin lyhyet vaihdot, että todennäköisesti ei vaihdeta kuin pellit ja kaikki asetukset jää. Eli tuupapäätös on tehty. Tuupat jää tänne. Se on tänään sitten aika mielenkiintoisessa paikassa. Tänään on vähän tosiaan tiukkaa kaiken suhteen. On tilan suhteen tiukkaa ja on myös aikataulujen. Kaikki alkoi myöhemmin ja loppuu aiemmin. Esimerkiksi ovet avautu 7:00 noin 5 minuuttia sitten. Ja Brymir aloittaa 10 yli. Ja myös se on tullut takaisin. Totuuden hetki. Onko keissi pakattu hyvin? Oi, oi, oi. Pariisin loadout menossa. Ihan helvetin kyytiä pitää taas. Täälläkin olla venue tyhjänä ja eikö tien päälle kohti Frankfurtia. 32 päivää on nyt reissussa. Ja sanotaan, että tänään on alkanut jengissä näkymään toi. Isolla osalla alkaa olla niin sanotusti reikä päässään.
vielä olisi tämmönen reilu viikko jäljellä. Hyvää huomenta, Frankfurt. Taas toimisto pystyy. Kaikki valmiina. Täällä on kaikki valmiina. Katsotaan, kun John heittää kapulan. Heikki haluaa vaihtaa kevyemmät nuijat pedaaleihin, mutta seuraava mahdollinen vaihtopaikka on tuo Eiturin tauko, joten silloin vaihdetaan, koska on nyt nuijat valmiina. Pöytti takaisin merkkeihin. Sitten vaihdetaan oikea biisi täältä. Noin. The dice. Dice. What a sentence. Huomenta. Köln. Tänne kai jonnekin. Tein vähän inventaariota,
kapuloista ja kalvoista. Meillä on noin viikko jäljellä ja kerran vielä vaihdetaan varmaan kalvot. Ja kapulotkin pitäisi riittää. Saatiin tuossa Skalmeli Trainilta vinkki loistavasta levykaupasta, joten suuntaamme keskustaan. Katsotaan miten paljon levy löytyy. Eilen meni varmaan 2 päivän palkka vinyyleihin. Luolas tuli kyllä sitten rundin parhaat safka. No niin, kaikki valmista, 4 minsaa aikaa. Hyvin meni. Tiedän, että toistan itseäni, että voi jumakauta, täällä on kylmää. Jeesus, mikä iglu. Rutiinilla. Siinä on taas valmis. Viritys ja line check. Okei, eli tänään ei bändi tee sound check, eli mennään pelillä linja checkillä. Joten tuota toimistosta hanskat käteen, rumpuihin huppu päälle ja katsotaan mitä sanoo Lillen levykaupat. Hän on lähdössä. Hän saapui taas. Ja Bruno jää. Ja surullisen kuuluisa.
as I'm leaving you today. Yeah. Finally. Finally. We have all been waiting for this day. Yes. Kyläilyt kyläilty ja suihkut suihkuteltu. Kohta show käyntiin. Tänään on ollut vähän nihkeämpi päivä. On tuossa muutaman päivän jo vähän oireillut selässä joku lihas. Ja nyt se on eilen onnistunut varmaan loadoutissa sen veläyttämään. Tänään on ollut vähän oleminen tuskallista. Alkaa tuntua pitkä reissu jo kropassa. Mutta ei mitään. Me pannaan rockihommat käyntiin. 5 keikkaa jäljellä. Tarkkailemme täältä Monitorilandiasta, kun kitara, basso ja alkoholitekki Kimmo on tuolla toiminnassa. Katsotaan, ottaako hän tällä kertaa pullon loput suoraan tuosta naamaan. Ei ottanut. Otti se. Alright, 3 minuuttia lähdetään. Belgia. Keskellä ei mitään. Päivän tuotantosuunnitelma on yksi rumpusetti, ei sota tuupia. Setti melkein läjäs. Sitten vaihdetaan snarekalu. Jos eilen oli joka suhteessa aika paljon tilaa, niin sanotaanko näin, että tänään ei.
No niin, pieni Vossilar-kierros. Ja siinähän se hyvin pitkälti oikeastaan olikin. Ihan kauheasti täällä ei mitään nähtävää ole, mutta jospa tämmönen pieni reippailu tekisi hyvää tuolle venähtäneelle selälleen. Tuo yleisömeren läpi pitää nyt päästä lavalle. Haastetta peliin! Tänään vapautus roudaamisesta. Ihania ovat hyö. Olemme saapuneet Tilburgiin. Tänne ei tosi ollut kuin tunnin ajo. Johonkin bussiparkki ja yö ollaan tässä. Bruno tuli hoitamaan. Minä en ollut vaan tuttu termien kanssa, siis tuo on lähimikit. Oi voi, väsyttää. Tämä on tosi lähimikit. Bussissa tässä venuen takapihalla, aitojen takana. Koska seuraava keikka on Amsterdam ja sinne on vaan taas joku tunnin ajo. Suunnitelma on yksi setti ja tuubat. Alright, siitä taas.
kurku kovassa vauhissa. Patetuu tuossa yeah! kaveris! Semmoin pino tuli siinä. Backstage München. Eli nyt tähän kiertueen loppuun tehdään vielä saakkokierroksoni se aiemmin peruuntunut Münchenin keikka. Pirkaset on laitettu nukkumaan kylille. Vielä. Thank you.
siinä. Ja sit täytyy eritellä kamat, mitkä menee rental vuokraamoon takaisin ja mitkä menee Saksaan varastoon ja mitkä menee Suomeen. Mitenkäs minä olen jo täällä ja tämän näköisen? Stadin kamat on jo osa otettu erilleen. Ennen kuin nuo rental kamat pakataan, niin ne pitää putsata ja ottaa kaikki helvetin merkit pois ynnä muuta. Sitten vaihdetaan intralkalvat pois ja kamaa ulos. Münchenistä ajettiin yöllä Frankfurtiin, josta sitten aamulla lennettiin takaisin Suomeen lumikaauksen keskelle. Mutta olipahan reissu todella pitkä runde. Melkein 6 viikkoa tien päällä, hienoja ihmisiä ja upeita mestoja. Saattoipa olla paras kiertue, missä olen ikinä ollut mukana. Kuten Svedut sanoi, toppen. Kiitokset kaikille osallisille. Kohti uusia seikkailuja. Hei hei.